tässä vlogissa mä ajattelin kertoa, että miten mä päädyin vloggaamaan. Et kyllähän sitä nuoret tekee, mutta tässä nyt kuitenkin on se varhaiskeski-ikä jo saavutettu. Et miten sitten tälle jällä rupeaa vloggaamaan. Että olisiko kyseessä vaikka se, että mä haluan vähän mainetta ja kunniaa, huomiota, julkisuutta. Voin sanoa, että ei oo. En todellakaan oikein edes pidä olla asioiden keskipisteenä. Se ei ole mulle erityisen mieluinen paikka. Et mieluummin sitten osallistun, mutta en halua sitä keskeistä roolia. Olemme jotain esiintynyt, missä on tarvinnut puhua tai muuta. Ja kouluttanut ja näin. Ja se on kyllä mukavaa. Mutta silloin toivottavasti keskipisteenä on se asia. Ja niin nytkin. En mä halua, että keskitytään muuhun, vaan toivottavasti vaan mä olen sen sanoman välittäjä. Ja toivottavasti mä voisin välittää sen niin, että siitä ainakin joku muutama ja mitä enemmän ihmisiä vaan pitää, niin sen parempi. Se olisi mun tehtävä. Blogia mä olin miettinyt jo tosi pitkään. Mä en vaan koskaan ollut rohjennut ja uskaltanut perustaa hyvinvointiblogia. Mä perustin kyllä muita blogeja, vaikka mitä. Ja niiden elinkaari jäi tosi lyhyeksi. No, se on sitä mun persoonaa kyllä vähän muutenkin. Mutta tää hyvinvointiblogi, niin mä jaksan uskoa, että tää on se, koska tää on se mun juttu. Että tätä mä teen kyllä pidempään ja jatkossakin. Bloggaaminen, niin sehän on nykymaailmassa sitä, että voidaan tavallaan tälle käyttäjälle jakaa sitä tietoa ja informaatiota velotuksetta. Ja sehän se tässä idea on, että tämähän on maksutonta, eli pääsee sitten kuka vaan käsiksi ilman mitään suuria kurssimaksuja tai muita. Tää on kyllä nyt ihan tällainen rohkeasti kohti pelkoja projekti. Kyllä kauhistuttaa, hirvittää niin paljon. Ihan rehellisesti. Enhän mä oo kauhean tyytyväinen näihin mun ensimmäisiin vloggauksiin. Oi. No, mutta jostain on aina ihmisen aloitettava. Ja toki on hyvä olla itsekriittinen. Mutta että monesti se itsekriittisyys on sitten sen toiminnan este. En tiedä onko sulla, mutta mulla on ollut. Ja mun mielestä tästä olisi hyvä kysymys sulle. Mikä on sellainen asia, mitä sun itsekriittisyys on estänyt sua tekemästä? Jos et sä ois ollut tavallaan siinä pelossa, koska sitähän se itsekriittisyys on, pelkää jotakin. Niin mitä sä olisit tehnyt? Mikä se on se asia? Mitä sä olisit halunnut tehdä? Onko jotain sellaista? Ja toinen kysymys on, voisiko se vielä toteuttaa? Voisitko se lähteä kohti sitä? Mitä ikinä se sitten onkaan. Sitä, mitä sun sydän halajaa. Se voi olla mikä vaan. Elämä on kuitenkin täynnä mahdollisuuksia, mutta se on myös rajallinen. Sen takia, mitä sitten ikinä haluaakaan, niin sitä kohti kannattaa lähteä. Suunnata niitä ajatuksia ja sitä kautta se energia ja toiminta lähtee sinne suuntautumaan. Tuolla on tällä hetkellä ambulanssin ääni, saattaa kuulua tähän videollekin, vaikka mettässä ollaankin. Toivotaan sinne, tuonne ambulanssiin paljon kaikkea hyvää, vointia, paranemista, siunauksia, hyviä ajatuksia. Ja niitä samoja mä toivon myös sulle. Mielen rauhaa ja rohkeutta, koska elämä on rajallinen, niin kuin me just kuultiin. Siellä taas elämän rajallisuus on tullut jossakin mielessä vastaan. Sen takia lähdetään vaan rohkeasti kohti. Nyt, jos ei koskaan, nyt on mahdollista. Moi! Tässä vlogissa. Sillä palkkatuetta toki ei ole. Mukava harrastus. Ja niin mä päädyin, että mä lähden vloggaamaan.